No. Terve! Mä oon Aivo Punttinen täältä Toiminta Suomesta. Ja mä oon sellainen miesten henkilökohtainen mielen hyvinvoinnin valmentaja. Noniin. Hyvässä kunnossa näytät oleva. Joo, kiitos kiitos. Et säkään ihan huonossa kunnossa oo. Noniin. Joo, mulla olisi sulle itse asiassa yksi kysymys. Ja se on sellainen, että miten sä niin kuin arjessa hoidat sun mielen hyvinvointia? No mä harrastan tosi paljon liikuntaa, että se on niinku semmoinen pääasia. Ja sitten myös pitää löytää niinku aikaa rentoutumiseen, erilaisiin asioihin, esimerkiksi elokuvan katsomiseen, ja sit että voi ehtiä olla perheen kanssa, laittaa ruokaa ja tämmöisiä rentouttavia asioita. Aina se ei ole helppo se ajan löytäminen, mutta se pitää aina muistaa kuitenkin. Se on tärkeää. Joo, kiitos vaan Sigmar. Kiitos, kiitos. Oh. Ja hyviä treenejä sulle. No, samoin.